No sitten niin kun toi, että miten kielen niin kun siihen käytettävän kieleen voi vaikuttaa, ja se on niin kun oleellinen osa sitä vuorovaikutusta. Ja ehkä semmoinen oleellisin asia on sitten se kysymisen taito, miten kysyt. Ja miten kysyt, niin sellaisia vastauksia oikeastaan myös saat. Ja sitten se kysyminen vaikuttaa ja ohjaa sitä keskustelua kaiken kaikkiaan. Ja yleisesti ottaen niin kun kannustetaan siihen, että kysyisi näitä avoimia kysymyksiä ja puhutaan M-kysymyksistä ja KO-kysymyksistä. Eli M-kysymykset on tämmöisiä, jotka avaa sitä keskustelua, mitä, miten, miksi, millaista, minne, niin edelleen. Ja sitten on KO-kysymyksiä, jotka liittää sit siihen sosiaaliseen todellisuuteen, että kuka tai kenen kanssa. Ja avaa sitten taas sitä esimerkiksi oppilaan sosiaalista ympäristöä, että missä hän toimii. Ja näiden kysymysten avulla pystyy selkeyttämään ja tarkentamaan sitä toisten puhetta. Toisaalta niin kuin sille, vaikka sille oppilaalle itselleen ja sitten itse itselleen. Ja siinä voi vaikka olla sitten peilinäkin, että on kertonut jostain asiasta, niin tarttuu sieltä tai toistaa jonkun osan siitä lauseesta ja sitten siihen liittyvän kysymyksen heittää perään. Tässä vielä sitten näistä kysymyksen taidoista, että tarkemmin eriteltynä niitä kysymyksiä, niin kuin esimerkkejä, että mitä ne voi olla. Ja voi miettiäkin tuossa avoimia ja suljettuja kysymyksiä, että millä tavalla se vaikuttaa siihen vastaamiseen, että kysytkö, että miten tilanne meni vai menikö hyvin. Niin se nyt varmaan tuosta tulee aika selkeästi ilmi, kummasta keskustelua mahdollisesti saa enemmän aikaa. Ja sitten niitä tarjoumiakin myös, mihin voi sitten tarttua seuraavan kysymyksen kanssa. Se on myös semmoisia muuten ihan erilaisia kysymystyyppejä, ja sitä voi tietysti laatia itselleen semmoista omanlaista kysymyspatteristoa, että miten kysyy asioista. On kuvailevia kysymyksiä, että miten päädyit tiettyyn ratkaisuun, miten päädyit jättää läksyt tekemättä vaikka. Siinä voi saada ihan mielenkiintoisiakin vastauksia, jos niin palaa tuohon aikaisempaan kielipeliin. Sitten se kontekstiin liittyviä kysymyksiä, että millaiset vahvuudet auttoi sinua silloin, tai millaiset vahvuudet auttoi tämän asian tekemisessä. Ja saa kysyä myös tuolle, jos tulee näistä jotain tai haluatte täsmentää jotakin. No sitten semmoisia reflektiivisiä kysymyksiä, että mitä vaihtoehtoja siinä tilanteessa olisi ollut. Ja toisaalta johdattelevia kysymyksiä, että monet ihmiset vaikka arvostaa jotain lääkärin ammattia tai jotain tiettyä ainetta, että arvostatko sinäkin. Toi nyt on osittain myös semmoinen suljettu kysymyskin, mutta voihan siihen laittaa sitten, että millaisena sinä näet vaikka tietyn ammatin. Ja näitä kysymyksiä voi kysyä myös itseltään ja reflektoida sitä omaa toimintaa. Sitten vaikka tuolla oli noissa M-kysymyksissä toi miksi-kysymys, niin sitä kannattaa kuitenkin käyttää ehkä jollakin tavalla säästellen, että se voi helposti, että se tulkitaan arvosteluksi. Ja ihan esimerkiksi se, että jos kysyy miksi häiritset opetusta, vertailen siihen, että kysyisikin, miten päädyit ratkaisuun, että häiritset oppituntia tai opetusta, niin siinä on semmoinen astetta pehmeämpi sävy, vaikka asia on toki ihan sama molemmissa. Sellainen ihan kultainen, mitä me ollaan nyt Akin kanssa yritetty viljellä itsekin palavereissa, niin kultainen 10 sekunnin sääntö. Et kun kysyy, niin malttaa antaa aikaa ajatella. Et yleisin vastaushan on kysymys, varsinkin jos et ole pystynyt siihen valmistautumaan mitenkään, niin on, että en tiedä. Ja se on normaali ja tyypillinen vastaus. Ja tuossa niin oikeastaan liittyen tuohon Virpinkin esimerkki, että ei niin ole kuunneltu, niin siinä niin sekin on tärkeintä, että sietä sitä hiljaisuutta ja laskee vaikka mielessään hiljaa 10 ja odottaa, että jos siltä oppilaalta vaikka tulisikin sitä puhetta sen en tiedä jälkeen, ennen kuin alkaa edes kysymään niitä tarkentavia kysymyksiä tai pälpättämään tai puputtamaan jotain omaa juttua. Että tulee oikeasti se tunne, että on sille tilanteelle läsnä. Ja 10 sekuntia on kyllä ihan yllättävän pitkä aika. Mutta se vastauksen sekunti,
se saaminen kestää, mutta toi oli jos tota mun mielestä meillä tuolla ohjauspuolen koulutuksessa niin on, että se on niin jotenkin tutkittukin, että siihen mennessä yleensä sit alkaa tulla jo sitä, että 5 sekuntia on vähän liian lyhyt taas sitten siihen, että ehtii miettiä tai ajatella. Jatkona kommentoin vielä just tuonne, että se 10 sekuntia on tämän pitkä aika ottaa, ja sitten mä mietin sitä, että kun ihminen lähtee vastaamaan, vaikka oppilas tai työkaveri, niin sitten kun se tulee se ensimmäinen puheen tauko, niin malttaisi myös siinä kohtaa hetken aikaa ottaa, että jos se ihminen onkin vaan pysähtynyt muotoilemaan seuraavia asioita uudelleen, ettei tavallaan, niin kuin, tuli mieleen just sitä aikaisemmasta esimerkistä, että opettaja kuunteli muutaman ihan vähän sitä vastausta ja sitten alkoi heti jo puhua itse päälle, että maltettaisiin ottaa siinä vastausta, odotella se 10 sekuntia ja sitten kun ne ensimmäiset puheen tauot tulee, niin myös siinä hetkessä. Kyllä. Ja no vuorovaikutustilanteessahan on aina läsnä myös se kohtaaminen, miten kohtaamme toinen toisemme ja millaista se aito kohtaaminen sitten oikeastaan on. Ja että olipa se kohtaaminen missä tahansa, niin se on aina läsnä jollakin tavalla siinä vuorovaikutustilanteessa. Että hyvä miettiä sitä, että miten ihminen kohtaa ihmisen ja miten olen itse ihminen ihmiselle. Tuossa jo äsken vähän palauttelittekin mieleen niitä hyviä vuorovaikutustilanteita, niin sitten voi niinku vielä miettiä, että millaisia asioita siihen hyvään vuorovaikutukseen liittyy. Ja miten se aito kohtaaminen ja lämmin arvostava vuorovaikutus tuntuu ja millainen se onnistunut kohtaaminen ylipäänsä on. Ja meillä varmasti kaikilla on monenlaisia kohtaamis- ja vuorovaikutustilanteita ja niistä voi kaikista aina oppia jotakin uutta. Ylipäänsä ohjauksen teoriota on hyvin paljon hyödynnetty tähän kohtaamisen pohdintaan ja se on niin kuin aika oleellinen osa ohjauspuolella ja miksei ja hyvin tärkeä osa myös opetuspuolella myöskin. Ja tuossa nyt ei ole 3 K:ta, mutta tulee tämmöinen kohtaan noista sanoista, eli kuuntele, ole oma itsesi, huomioi, tue ja kannusta, asetu toisen asemaan ja arvosta. Ihan lyhyesti vielä niistä, me tuosta kuuntelemisesta jo puhuttiinkin, ja tosiaan se, että kuulla ja kuunnella on 2 eri asiaa. Ja etenkin toi, mistä äskenkin, aiemminkin jo sanoin, tämä piivi, niin on puhunut paljonkin dialogisesta kuuntelemisesta, että miten osoittaa toiselle, että ymmärtää, kannustaa ja hyväksyy. Ja se vaatii kyllä sitä harjoittelua, että se ei niin kuin itsestään synny, että helposti aletaan itse paikkailemaan toisen sanomisia tai lisäilemään, täydentämään. Sitten toisaalta, että on oma itsensä. Että semmoinen aito kohtaaminen synnyttää sitä luottamuksellisuutta ja avoimuutta. Ja tokikaan jokainen opettaja varmasti itse joutunut miettimään sitä rajoja, että minkä verran kertoo itsestään tai perheestään tai mistään. Mutta että, ja sekin on tärkeä osa sitä, että on miettinyt, mutta että jos antaa jonkun pienenkin palan niille oppilaille, niin se voi olla, että sekin synnyttää jo sitä keskustelua. Huomaa, että meillä on joku yhteinen juttu tai viittaa sitten siihen, että tuntee se oppilaan. Et nämä on yleisesti asioita, jotka auttaa siinä luottamuksen ilmapiirin syntymisessä. Ja sitten se niin ehkä helpottaa sitä, että se oppilas on vastaanottavaisempi ottamaan sitä palautetta. Ja ehkä sitten se huoltajakin, että joskus sekin voi olla juuri haaste, se huoltajapuoli. Mutta ylipäänsä tulee se tunne, että se oppilas on myös aktiivinen toimija opettajan lisäksi. Sitten huomioi, eli tämmöinen kohtaaminen vaatii ylipäänsä itsetuntemusta ja tunneälyäkin, että kykyä tulkita niitä toisten viestejä, niitä viestejä sieltä sanojen takaa. Ja voi niinku kuunnella sitä, että onko joku asia vaikka sille erityisen tärkeä tai haastava, että nouseeko siellä puheessa vaikka usein esille joku tietty kohta. Millaisia niin sanottuja tarjoumia sieltä on, mihin voisi sitten tarttua. Ja toisaalta se vaatii kiireetöntä ilmapiiriä ja siihen varattavaa aikaa, mutta sitten kun pystyy pysähtymään edes hetkeksi, vaikka se arki saattaakin hektistä olla ja ne pienet teot ja se asenne siellä, että jos ajattelee, että mulla on kiire, niin sekin voi olla, että miten sen näyttää sitten, että juoksenko paikasta toiseen vai kävelenkö kuitenkin hitaammin, että aikaahan siinä ei varmasti voita montaakaan sekuntia, jos luokasta vaikka sinne opettajahuoneeseen juoksee verrattuna siihen, että kävelee rauhallisesti ja katsoo ympärille. Sitten tämä tue ja kannusta. Niin sellainen, että jos tuntuu, että joku on niin epävarma, niin valaa sitä uskoa, että on mahdollista onnistua, että harjoittelu tuottaa tulosta ja niistä epäonnistumisista on myös mahdollista oppia.
Ja siinä voi sitten auttaa ne kysymykset, että mitä se tilanne sinulle oikeastaan opetti. Mutta toki, että kiinnitetään myös sitten niihin onnistumisiin huomiota, että ne kantaa sitten myöskin eteenpäin, että yhtä negatiivista palautetta kohti tarvitaan 5 vai 6 positiivista, että sekin suhde on hyvä pitää mielessä, että helposti ne negatiiviset palautteet jää sellaisenaan mieleen voimakkaammin. Niin peruskohtaamisen ja vuorovaikutuksen tilanne on se, että pystyy asettumaan sinne toiseen asemaan, että mahdollistaa myös sen, että se toinen uskaltaa olla oma itsensä ja kertoa avoimesti ajatuksista. Ja toisaalta tähän liittyy myös se, että niin kuin niistä omista tunteistakin pystyy puhumaan vaikka se oppilas. Ja viimeisenä tuo kohta arvosta. Et sillä on semmoinen ihmeellinen voima, että ihminen uskaltaa sitä yllättävän paljon. Se voimalla, kun tietää, että se toinen arvostaa ja kuuntelee häntä ja hänen ajatuksia. Ja kukapa meistä ei ehkä haluaisi olla arvostettu. Et oltiinpa sitten oppilaita tai opettajia. Niin, mutta että niin kuin yleisesti ottaen nämä kohtaamisen taidothan on niin kuin ihan elämänmisiä perustaitoja kaikkien opeteltavissa. Että toisaalta yllättävän vaikeita, mutta sitten toisaalta ihan peruskauraa. Mutta että aika harvoin tulee toisaalta taas pysähdyttyä miettimään niiden tai tietoisesti pysähdyttyä niiden äärelle ja kiinnittää huomioon siihen, että miten minä kohtaan toisen ihmisen, kohtaan hänet aitona ja aidosti ja kuunnellen. Semmoisia, jotka pikkuhiljaa rakentuu. Taisin nostaa tuossa aikaisemminkin esille tämän Jussi Onnisman aikaa, huomiota ja kunnioitusta, mutta tähän ehkä kiteytyy aika hyvin se kohtaamisen ja vuorovaikutuksen tiivistys, että tarjotaan toiselle aikaa, huomiota ja kunnioitusta. Aikaa, että on tunne, että on läsnä, haluaa kuunnella, auttaa, annetaan huomiota, välittämistä ja kuuntelua ja sitten kunnioitusta. Se on oikeastaan kaiken lähtökohta, niin kuin ne asenteetkin siellä taustalla. Että ei voi tuntea ja tietää toista, ja tärkeää myös toisaalta kunnioittaa itseensä ammattilaisena. Että se saattaa meiltä helposti myöskin unohtua, että varmasti paljon hyviä asioita jo tehdään. Ja vaikka usein sanotaan, että teet toiselle, kuten haluaisit itsellesi tehtävän, niin mun mielestä se voi ihan hyvin kääntää myös silleen päin, että puhu itsellesi kuten parhaalle ystävällesi, että ja miettiä sitä, että miten paljon arvostaa itse itseään ammattilaisena opettajana, niin se heijastuu myöskin aika paljon kaikkeen vuorovaikutukseen olemiseen. Eve, tuossa oman, tai kun Eve alkoi käymään läpi näitä, niin mainitsi tuon olettamisen, että ei saisi olettaa, ja se ehkä ajatuksena toistuu aika monissakin näissä, mitä tuossa käytiin läpi, niin hyvänä semmoisena muistisääntönä tuli vastaan itse asiassa yhdeltä tuommoiselta Nord Plus-reissulta Islannista, tämmöinen englanninkielinen sanaleikki. Olettaminen on varmaan se, mitä me tehdään aika paljon toista ihmistä, ja se on luontevaa. Se on psyykkisesti itselle ihmiselle aika perustavanlaatuinen kognitiivinen toiminto, että me tehdään paljon tulkintoja ympäristöstä ja muista ihmistä, mutta meidän pitäisi pysähtyä sen äärelle, että me ei niiden tulkintojen pohjalta tehdä ratkaisuja olettamiseen. Kompastuu monivuorovaikutustilanne, että me oletetaan, mitä toinen ajattelee tai millaisella mielialalla tai tunteilla hän on mukana, tai että me aletaan olettaa toista ihmistä jotain taka-ajatuksia, ja se on se väärä lähtökohta, että sen takia pitäisi aina kysyä ja kysyä pikemminkin kuin olettaa, ja se muistisääntö siihen olettamiseen on don't assume you'll make an ass out of you and me, eli assume, englannin tuommoinen sanaleikki, niin ehkä tämä muistuttaa meitä arjessakin siitä, että ei oleteta toisistamme, siis opettajat kollegoina toisistamme, eikä myöskään oppilaista tai huoltajista liikaa asioita, vaan ollaan avoimia. Mutta tässä kohtaa me voitaisiin pitää semmoinen 5 minuuttia taukoa. Pääsette vähän ottaa luurit korvilta nousemaan ylös, pyörittelee olkapäitä tai mitä haluttekaan tehdä, käypä vaikka haketteita tai kahvia, juomista ja muuta. Mutta samaan aikaan, kun olette tauolla, niin voitte vähän aikaa miettiä tuollaista nelikenttää, ja kun mietitte niitä arvioinnin, vuorovaikutteisen arvioinnin tekoja, mitä te teette siellä koulutyön arjessa. Oli ne sitten arviointikeskusteluja, tunneilla piettäviä, tämmöisiä vanhempien kanssa piettäviä arviointikeskusteluja, tunnilla piettäviä,
lyhyitä palautteenantotilanteita, mitä tahansa vuorovaikutteisia arviointitilanteita, sanallinen palaute ja niin poispäin. Niin koittakaa sijoittaa niitä tähän nelikenttään. Mitkä niistä on sellaisia helppoja toteuttaa, joiden hyöty jää kuitenkin tosi pieneksi? Mitkä on helppoja toteuttaa, mutta suuri hyöty? Mitkä on ehkä työläitä toteuttaa ja silti ne jää hyödyltään pieniksi? Ja mitkä on työläitä toteuttaa ja missä on ehkä kuitenkin suuri hyöty? Niin miettikää, keksittekö omasta työstä oppilaiden kanssa käytävästä vuorovaikutteisesta arvioinnista tekoja ja menetelmiä, jotka sijoittuisi johonkin tässä nelikentässä. Nämä on aika pitkiä rupeamia nämä webinaarit, niin hyvä on välillä vähän virkistää aivoja aina, niin ei ihan vaivu sellaiseen kuuntelukoomaan, varsinkin kun on sen iltapäivän päätteenä ja kaikilla on jo työpäivää takana, niin hyvä. Tuliko teille mieleen tähän nelikenttään asioita? Ei tarvitse kaikkiin numeroihin, mutta oliko joku, johon pysähtyi ikään kuin, että hei, mehän tehdään vaikka noita kolmosasioita, jotka on työläitä, noita nelosasioita, että työläitä toteuttaa, mutta onko niistä sitten lopulta hirveästi hyötyä? Ootas, mä liikutan tuota, jos se palaisi näkyviin Astalle. Taustatuksena tuohon sen verran, että on alun perin mulle tullut vastaan Saku Tuomisen puheenvuoroista, ja ilmeisesti tämä on jossain Sakun kirjoista, mä en muista missä. Vahva suositus Saku Tuomisen kirjoihin. Mä kuulin työkaverilta, että Sakun uusin ruokakirja on myös sellainen, missä on itse asiassa aika paljon ajateltavaa ihan ylipäätään työn tekemiseen ja työntekijyyteen ja kehittämiseen ja oppimiseen ja tämän tyyppisiin juttuihin, että ajattelin ottaa sen itse kuuntelulistalle. Mutta meidän ei tarvitse syvällisesti lähteä tätä purkaa auki, mutta tämä voi olla joskus hyvä työkalu siinä, jos koulukohtaisesti vaikka tehdään ideointia, lähdetään ideoimaan uusia tapoja toteuttaa jotain juttua tai lähdetään listaamaan vaikka erilaisia arviointimenetelmiä. Ne voi liittyä myös muuhun kuin arviointiin, vaikka jotain koulun käytänteitä perkaamaan läpi, niin joskus voi olla ihan hyvä alkaa miettiä sitä, että mihin näistä ne liikentäruuduista se tekeminen niin kuin sijoittuu. Että jos me tehdäänkin paljon noita nelosasioita, tai ykkösasioitakin, että ne on toisaalta helppoja toteuttaa, mutta niistä ei oikeastaan ole hirveästi välttämättä hyötyä, niin sitten voi miettiä, että kannattaako laittaa enemmän paukkuja noihin kakkoseen ja kolmoseen, että onko jotain sellaista karsittavaa niissä ykkösnelosteoissa, teoissa ja tekemisessä, tai onko ne sellaisia, että ne pitää sitten muuttaa ja ajatella kokonaan uusiksi, jos tuntuu toistuvasti siltä, että onko tästä niinku mitään hyötyä ja ketä tämä palvelee, niin sitten semmoisena niinku ajatuksellisena seulana ikään kuin, että voi palauttaa tuonne liikentän mieleen. Ja varmasti jokainen pyrkii siihen, että omassa työssä olisi, paras tilannehan olisi se, että meillä olisi vain helppoja toteuttaa ja suuren hyödyn tekemistä, mutta se ei tietysti reaalimaailmassa aina toteudu. Ja mä oon miettinyt sitä ihan samaa, että mä koen, että arviointikeskustelut on noita, että ne mitä itsekin on pitänyt, niin ne on vähän työläitä toteuttaa, mutta kyllä ne tuntuu tosi tosi hyödyllisiltä.